Hyvää päivää kaikille Suomen radion kuuntelijoille. Täällä on pitkästä aikaa Jouni. Minulla on tässä haastateltavanani suomalainen artisti, taiteilija pitkän linjan takaa ja kansanedustaja nyt viime vuosina Mikko Alatalo. Tervetuloa Kampereen, Mikko. Kiitoksia. Oli mukava tulla pitkän tauon jälkeen. Sinähän olit täällä kanssamme 15 vuotta sitten, 1993 edellisen kerran. Ja nyt tervetuloa uudestaan. Toivottavasti nämä käyntien välit vähän lyhenevät tässä jatkossa, koska selvästikin eilisen konsertin perusteella voin sanoa, että yleisö pitää. Kerrotko omia vaikutelmiasi eilisestä konsertista? No ensinnäkin se, että se 15 vuoden takana reissu ajoittui Australian talveen, eli kävin nyt olla Redboossa laskettelemassa, ja kun olen kova hiihtomies, alppihiihtomies, mutta nyt oli mukava olla myös Canberran kesässä, ja täällähän on upeat kelit, ja tunnelma oli kyllä eilen tosi hyvä, ja mä pyrin tässä yhteislaulukonsertissa siihen, että siellä olisi paljon semmoisia tuttuja vanhoja lauluja, ihan todella vuosikymmentä takaa, mutta myös sitten vähän uudempia, niin kuin Juisia ja Junnua ja Brownie Bandin Somerjokea, ja totta kai sitten myös omaa tuotantoa, Alatalo Rinteen lauluja, ja kyllä täytyy sanoa, että Canberran suomalaisväki oikein mukavasti laulavat mukana. Kyllä, siinä itsekin olin hieman jopa yllättynyt, kun ajattelin, että ei ehkä näitä uudempia lauluja kovinkaan moni tuntisi, mutta kyllä siellä laulua kuului, ja varmaan nekin muutamat henkilöt, jotka sitten eivät mukana laulaneet, niin tykkäsi kuunnella näitä uudempiakin lauluja, vaikka eivät olisi osanneet mukana seurata. Että siinä mielessä onnistunut kappalevalinta. Kiitoksia meidän kamperalaisten puolesta siitä. Mainitsit tuossa muun muassa tämän ystäväsi Juisen, joka tuossa parisen vuotta sitten meni rajantaa. Tähän teitte Juisen kanssa vielä levyn tuossa. Minäs vuonna se olikaan? Me tehtiin vielä kaksi levyä, itse asiassa Senaattori ja Bohemi studiolevy vuonna 2004 ja sitten vielä pari vuotta sitten teimme vielä, jo ehdimme tehdä juuri siinä ennen Juisen poismenoa vielä meidän viimeisen esiintymisen Tampere-talossa, joka tallennettiin sekä DVD:lle että myös tupla CD:nä nimellä Klassikoiden ilta. Ja siinä on sitten näitä sekä Juisen että minun tunnettuja lauluja 30 vuoden ajalta. Ja täytyy sanoa, että mestari itse oli kyllä hienossa kunnossa, että hän vielä jaksoi puristaa tähän konseptiin kaiken, jopa niin, että ääni loppui lopussa sitten, mutta yleisöllä on lujempaa välillä niitä lauluja kuin Juise itse. Niin, kyllähän teillä molemmilla näitä yleisön osaamia lauluja löytyy. Kerrotko hieman vielä siitä konsertin järjestelyistä ja miten se meni? Oliko teillä vain yksi ilta siinä konsertissa vai? Me tehtiin muutama konsertti, muun muassa Levillä nauhoitettiin Hullupuro-areenalla tämmöinen vähän enempi vielä rock'n'roll-tyyppinen konsertti, mutta ne nauhat ovat jääneet nyt arkistojen aarteiksi, eli jonain päivänä ehkä sitten ne tuodaan vielä esille, mutta tämä Tampere-talon konsertti nimenomaan oli se tärkein ja siinä sitten oikeastaan voi sanoa, että oli semmoinen iltahartauden tunnelma, koska moni tiesi ja niin kuin, se oli aika vavisuttava ilta, että moni tiesi, että ehkä Juhanista ei enää sitten ole tämmöisille isoille estradille kovin montaa kertaa, että kun tiedettiin hänen sairautensa. Ja hän kyllä tsemppasi hienosti sen illan ja me saimme ihan ikimuistoisen konsertin talteen. No sinä mainitsit tässä tuon studiolevyn nimeen Senaattori ja Bohemi. Ilmeisesti tässä nimessä tämä senaattori viittaa sinuun. No joo, olihan Juisekin aikoinaan presidenttiehdokkaana, no epävirallisesti Juise presidentiksi, että kyllähän se olisi voinut tietysti hänenkin viitata. Hän on eräänlainen laulujen senaattori ja ehkä minua pidetään tuolla eduskuntapiireissä kuitenkin aika bohemina verrattuna moneen muuhun. Mutta joka tapauksessa 2003 minut valittiin eduskuntaa ja oli toki pyydetty jo 80-luvulla tosi vähän eri puolueista tuolta työväen puolueiden puolelta, mutta nyt olen isieni juurilla, eli jo isoisäni Matti Alatalo oli maalaisliittolaisia ja mä olen sitten keskustan edustajana tuolla eduskunnassa. Olen liikenne- ja viestintävaliokunnan jäsen ja siihen kuuluu tietysti nämä kaikki maantie, rautatie, lentäminen, laivaliikenne asiat, mutta sitten myös koko valtava telekommunikaation skaala, missä Suomi on aika vahvoilla, kiitos Nokian ja monien muiden firman. Ja siellä on isoja kysymyksiä ja tietysti koko radio- ja televisiotoiminta ja koko se sektori, miten tulevaisuudessa televisiokin siirtyy enemmän nettiin ja mobiiliin. Ja tämä on niin kuin semmoinen alue, joka on mulla ollut semmoinen spesiaali
alueena seurattavana myös. Ja olen myös ryhmäpuheita pitänyt sitten koko keskustaryhmän puolesta näistä liikenne- ja viestintäasioista. Sitten kuuluu myös tulevaisuusvaliokunta, jossa me mietimme vähän Suomea, miltä sen pitäisi näyttää 10-15 vuoden päästä. Ja erityisesti koulutusasioihin, innovaatioon, tällaisiin kysymyksiin haluamme puuttua. Totta kai myös maahanmuutto on Suomessa aika semmoinen keskustelua herättävä kysymys. Ja minä itse edustan semmoista näkemystä, että meidän täytyy olla hyvin kriittisiä ja valikoivia, että ketä me haluamme Suomeen ja millaisia ihmisiä. Tai tietysti mahdollisimman hyviä ihmisiä, jotka myös elää maan samaan tavalla ja tekee työtä, ansaitsevat leipänsä. Niin kuin suomalaisetkin ovat täällä Australiassa tehneet ja ovat ihan sitä ykköskaartia, näin voi sanoa.